Terve vaan! Tää on nyt osa 2 ja nyt lähdetään oikeasti purkamaan tätä ja laittamaan osiin, että saadaan tää joskus valmiiksi. Ja jos kiinnostaa se historia, tämän pyörän historia, Soliferin historia, ihan mikä vaan, niin kattokaa se ensimmäinen osa. Siinä on lätisty ihan riittävästi siitä. Niin lähdetään hommiin. Mutta ennen kuin mennään kuitenkaan purkamaan, niin sen verran tuosta edellisestä videosta, että sehän keräsi yllättävän paljon katsojia. Ja kiitos siitä. Ja löysin myös semmoisen ryhmän nimeltä Solifer. Ja mä laitan sen tuohon ruutuun näkyviin sen, että missä se ryhmä löytyy. Et jos on kiinnostusta yhtään niin kuin noihin vehkeisiin, tarvii osia tai haluaa myydä osia tai on kunnostamassa tällaista, niin se näytti olevan erittäin aktiivinen ryhmä, että siihen kannattaa tutustua. Koska se eka video menestyi niin hyvin, niin mä nyt tietenkin julkaisen nämä muutkin videot. Ja jos kiinnostaa, niin tilatkaa kanava, ja jos ei kiinnosta, niin sitten poistakaa tilaus. Se on hyvin yksinkertaista. Muutakin materiaalia tulee, mutta mä näitä julkaisen tähän väliin, koska tämähän on aika pitkä projekti pelkästään jo osien kunnostuksen ja saatavuuksien suhteen, niin sinne väliin mahtuu paljon muutakin, mutta näitä tulee välillä. Alright, mennään sitten oikeasti purkamaan. No sit mopon tuhoaminen lähti käyntiin ja siinä lähtee noin kaikki ilmansuodattimet ja putket ja toi on hauska toi putki, toi ei tosta välistä tosiaan tuu, vaikka se tuntuisi, että se pitäisi tulla siitä, mutta vaikka kuinka pyörittelee ei lähde. No siinä lähti penkki, takalokasuoja ja sieltä porattiin toi yksi kiinnike pois. Sitten lähtee tuolta kytkin, kahva ja vaijeri ja sähköt. Sitten otetaan ne moottorin kiinnikkeet pois ja takahaarukan kiinnike pois. Ja iskarit. Sitten jalkatapit ja alarunko irrotetaan tuolta. Ja yritetään saada tuo moottori samalla pois sieltä. Noin. Ja sitten etupyörästä otetaan jarrut irti ja koko etupyörä irti. Etulokasuoja vielä. Tää on nopea jätkä. Siinä lähtee haarukka. Tämä palkkaisin töihin. Sitten vielä etujarruvipu ja kaasukahva ja sieltä lähtee pulput pois. Sitten toi ohjausakselin kolmia. No niin, se ei nyt vienyt kauaa. Siinä ne on osissa. Se oli niinku muutaman minuutin jovi. Tuolta löytyy tankki. Ja tuossa on penkki. Tämä penkki nyt on vähän arvotus, mitä sille tehdään. Tämä on aika rapea tämä pohja. Nyt, kyllä se melkein uuden nahan vaatisi. Ketjut. Ja sitten siinä on se itse pata, jota me nyt lähdetään sitten työstää seuraavaksi tuossa pöydällä, kun kasataan nämä kaikki. Runko on nyt ihan runkona ja mitä nyt huomioitavaa, niin joo, laakerit oli tästä haarukasta tietenkin tuhoutunut, mutta se nyt ei ollut kauhean yllätys, mutta runko oli halki. Eli se on haljennut. Tuosta tämä on itse asiassa valualumiini eikä rautaa, että jos jollain on tämmöinen paijalin kolmio, saa olla koko se, saa olla tuo ylempikin osa mukana, niin tarjoaa. No sit purku jatkuu ja otetaan tuolta navasta kaikki härväkkeet irti ja toi polin itsessään puretaan kanssa. Ja sitten otetaankin tuo jalka irti tuosta takahaarukasta. Tapit pois ja sitten yritettiin alkaa irrottaa seuraavaksi rautaa tosta, kromirautaa tosta. Pari pientä lisäissueta. Tää kromirauta ei kyllä oikein tuppaa lähteä täältä pois. Tää on maalattukin ja tää on ruostunutkin. Tässähän alun perin tosiaan tää on
pulteilla kiinni, mutta ei tää kyllä ole tarvinnut enää vuosiin varmaan mitään pulttikiinnitystä. Voi olla, että mun täytyy tämmönen rautauus saada, koska mä joudun varmaan vaan sen vakivalloin ottaa tämän pois. Toi muovinuija, joka olisi vielä pelastanut tilanteen, niin ei kyllä riitä. Siitä tulee rumaa jälkeen. Tää rattisylinteri mun täytyy porata pois sieltä. Täytyy löytää tuohon uusi sylinteri sitten. Lukkosylinterin saa ton rattilukon toimia. Sitten vielä yksi ikävä yllätys, joka nyt ei ole niin kauhean ikävä, mutta tää on halki tää runko. Eli tuolla on halkeama ja tuolla. Tää on siis tää apurunko. Tän varassa on jalkatapit. Moottori on tossa kiinni ja näin, mutta tän varassa, mistä se on halki, niin siinä ei ole kyllä mitään, mutta ja nämä on aika surkeat nämä hitsaukset alun perin. Musta tuntuu, että mä korjaan noin ja hitsaan ne vielä, koska toi on vähän liian hepponen rakenne, niin siitä tulee parempi silleen. Sitten se ehkä jäykistääkin tota runkoa. Tämähän on se lisä, mikä tuli tämän vuoden malleihin. Vähän oli vissiin Soliferi vielä tuotekehittelemistä tuossa liitoskohdassa, mutta veikkaan, että takuu ei ole enää voimassa. En tiedä. Lukkosylinteristä lähdettiin nyt sitten irrottaa seuraavaksi suojalevyä. Sehän on tuollaisella niitillä kiinni ja siinä ei ole mitään millä pitää kiinni siitä samalla kun yrittää irrottaa. Niin tehdään siihen urat, jotta saadaan se sitten nostettua pois. Ja sitten kun siihen on saatu urat, niin saadaan pihdeillä kiinni ja saadaan nostettua se tappi pois siellä. Ja sitten kaikille mopon pölliöille, niin näin murretaan lukko, eli sitä ei kannata sinänsä varmaan poraa, vaan pari kovaa iskuu, niin ne haitat, jotka on rungossa kiinni, niin ne murtuu ja sitten sen jälkeen se voi vaan nostaa sen lukkopesän sieltä pois. Ja tärkeintä oli saada toi laatta irti tosta ehjänä, että se säilyy. Ja siinä on 2 niittiä, jotka palattiin pois. Alkuperäinen väri löytyy alta. Tää on meidän tärkeä säästää tää lätkä ja täällä ei ole mitään vikaa. Tuolla on se spray-jätkä vähän käynyt tuolla välissä, mutta puhistetaan se. Sitten vielä nämä holkit pitäisi ottaa pois. Ne tulee, ainakin pitäisi tulla laakereiden mukana. Joten mä haluaisin tästä rungosta oikeastaan kaiken pois, jotta mä pääsen myöskin siivoa tuon sisäpuolen tosta. Katsotaan miten se lähtisi. Sieltähän se tulee. Toinen puoli on irti. Ja sama toiselle puolelle. Tässä vaiheessa mä vielä kuvittelin, että se lähtee yhtä helposti kuin toi toinen, mutta osoittautui vääräksi ja sitä yritettiin hakata. Kyllä se sahaushommiksi menee. Mutta ei se siitä kiinni jää. Saataan toi kehä poikki, niin se lähtee irti. Sehän liikkuu. Siellä. Siellä on hän. Oli tiukas. Saa vissiin prässillä vetää kiinni sen uudestaan.
Homma jatkuu. Tämä purku on nyt saatu siihen vaiheeseen, että nämä on saatu tämmöisiksi pienemmiksi yksiköiksi nämä osat ja tästä seuraava vaihe on atomeiksi. Ja sen verran voitaisiin tässä ottaa semmoista tilinpäätöstä tai välitilinpäätöstä tähän, että katsotaan vähän, että mitä tässä tullaan tarvii, että tämä itse asiassa tarvii enemmän osia kuin mä olin ajatellut. Joku varmaan hyväksyisi näistä monista, joku kunnostaisi näistä, mutta no, sanokaa mielipiteenne siitä, että mitä on, mutta käydään tosiaan noin osia vähän tuossa läpi, niin katsotaan mitä pitää vaihtaa. Tämä on itse runko. Se on mun mielestä hyvässä kunnossa. Se miksi nämä on näin mustat nämä päät, niin jouduin antaa aika paljon lämpöä, että siitä lähti se kromiputki irti. Ja mitä siihen kromiputkeen tulee, niin tämä on nyt tämmöinen rakennussarja, koska tämä joutui kokea aikamoista väkivaltaa. Nämä oli jämähtänyt sinne. Se on ilmeisesti yleinen ongelma se, että nämä jämähtää nämä putket sinne rungon sisään. Niin mä joudun tämän katkaisee ja mä laitan tuosta vähän kuvaa, niin miten mä sen sitten sain sieltä pois. Eli lukka pihdeillä tiukka ote tuolta putkesta ja se tietenkin kärsi siitä ja sitten PD40 väliin ja kuumennettiin tuon ulkoputki ja sitten vaan nitkutettiin se pikkuhiljaa irti, mutta se vei noin tunnin ainakin per puoli, että mä sain ne irti. Se oli aika työläs. Ehkä jopa yksi työläisistä vaiheista, mutta tosiaan niin, olisiko jollain uutta tällaista mielellään saisi olla valmiiksi hyvässä kromissa. Mutta sitten, tässä on näitä osia, eli nämä on nyt oikeastaan tässä ensimmäisenä sellaisia, jotka pitäisi uusia. Täällä on toki kaikki vajerit. Ne uusitaan. Eli vajerit tarvitaan, ketju tarvitaan. Ja sitten tämä ohjaustanko, näitä mä en ole nähnyt myytävänä. Jos jollain olisi semmoinen, mikä ei ole ruosteinen, minkä pystyy vielä kiillottaa hyväksi, niin voisin olla kiinnostunut. Toinen vaihtoehto, että mä hion tämän kaikki ruosteet pois, mutta mä joudun sitten kromaa tämän uusiksi. Mutta katsotaan, jos tässä tulee muuta kromattavaa, niin sit voi olla, että mä lähden siihenkin. Mainitsin jo aiemmin, tämä pajolin haarukka on murtunut. Ja siihen mä nyt löysin jo muutamankin ihan hyvän vaihtoehdon. Jos joku tietää sitä, että onko nämä ristiin samanlaisia, kun näitä pajolin haarukoitahan on ties mihin malliin, että onko tämä sama haarukka, varsinkin tämä alaosa kuin jokin muu, niin kirjoittakaa tuohon alle. Ilmansuodatin, tämä kotelo ja itse ilmansuodatin. Se tarvitaan uudet, tupit tarvitaan uudet. Tämä kytkin tarvitaan uusi. Mä en ole vielä irrottanut noita johtoja, mä ehkä uusin noin johdot samalla. Mutta itse kytkin. Sitten tämä takavaimenen, kun tämä helisee. Siellä on jotain sisällä. Mutta joka tapauksessa tämä olisi ehkä ok, mutta mä oon nähnyt näitä aika halvalla myytävänä. Voisin olla kiinnostunut ostaa uuden. Muuten mä avaan tämän ja hitsaan uusiksi tämän kasaan, mutta voin olla kiinnostunut ostaa uuden. Jarrupoljin. Tämä olisi muuten ihan jepaja tai suoristettavissa ja kunnostettavissa ja kaikkea, mutta tuolta on mennyt kierteet. Siellä ei oikeastaan ole kierrettä, eli mä joutuisin vetää tämän helikoilin tyyppisesti kierrettää samaan kokoon tai sitten kierrettää sen yhteen pienempään kokoon, mikä on myös mahdollista, mutta jos tämmöistä on ylimääräistä, missä on ehjät kierteet, niin kiinnostaa. Tämä jarrutanko, tämä nyt on ihan mutkajätkä. Ja tässähän itse asiassa mä huomasin, että tästähän puuttuu se jousi kokonaan. Tuollahan pitäisi olla se palautusjousi. Eli tuo jarruhan ei ole palauttanut, mutta tässähän oli sekin, että tämä oli ruostunut tämä jarrupoli niin täysin tonne runkoputkeen, että eihän se edes liikkunut mihinkään. Ei sen tarvinnut myöskään silloin palauttaa. Vaihdepolin. Voisin olla kiinnostunut ostaa uuden, tai aika moneen suuntaan mutkalla. Tai vaihde valitsin. Ja missä olisi uusi kumi.
tää on halki tää kumi ja näin päin pois. Voisin olla kiinnostunut. Boorit on vielä ihan jepa, mutta muuten. Ja sitten on tämmönen puolikunnostettava, eli käynnistyspoliin. Tähän sai uuden kumin. Tää voisi kromaa kiilottaa ihan mitä vaan. Mutta tästä selkeästi nyt puuttuu jotain. Kun mä sitä väljyyttä ajattelin. Tässä on varmaan ollut joku holkki tässä. Tää on niinku tää kiila on ihan oikeanlainen tässä. Mutta tästä puuttuu nyt kyllä jotain tästä, joka tekee sen, että toi on ihan helvetin väliä tonne. Et onko siinä ollut joku holkki alun perin välissä? Sitten me siirrytään kunnostettaviin osiin, eli ilman suodatin iskarit. Näistä etuiskareista sen verran, että tämähän on huollettavissa kyllä, ja nämähän pystyy purkaa. Täytyy katsoa, pitääkö mä nämä sisäputket uusia. Tää toinen, mitä nyt vähän pitää tämmöistä hassua ääntä, mutta tää niinku toimii tää, missä tää kromi on paremmassa kunnossa, mutta tää toinen, mikä on ruostunut aika rajusti, niin nää on ihan jumissa. Eli se on varmaan ruostunut tuoltakin. Mutta mä puran sen, niin katsotaan riittäisikö tää pelkkä sisäputken vaihto. Ja kunnostettaviin kuuluu tietenkin, hanskat ei kuulu, tankki, työkalukotelo. Ja tähän mä tosiaan tarvin sen toisen puolen suoja, joka on itse asiassa, en tiedä onko jopa samanlainen kuin tämän puolen. Penkki kunnostetaan, vaihdekahva kunnostetaan, kaasukahva kunnostetaan. Nämä pultit täytyy, tämä on moottorin pultti, se täytyy kunnostaa nätiksi, se toimii kyllä. Kytkinkoppamoottori, ja tuohon moottoriin tullaan sitten seuraavaksi. Me joudun tässä vaan tiettyjä asioita tekemään ennen tästä talvea, niin tuo moottori ei pysty hyvin tekemään talvella. Niin. No, sitten tämä varsinainen pakokäyrä kautta alkuputki. Sehän nyt saa nätiksi, ihan siinä ei mitään. Takaiskarit. Nämä ei ole missään hirveän hyvässä kunnossa. Mä huomasin, että tämähän on aika silleen mielenkiintoinen. Tässähän on jäykkyyden säätö tässä jousessa. Iskareiden jäykkyyssäätö tässä ilmeisesti ei ole, mutta eikä pituutta. Mutta tää on vähän tämmönen niinku samanlainen, missä nykyään on ne, että näissä on kierteet näissä tolpissa ja tällä lavalautasella siirretään tätä. Muutetaan tätä jousen, niinku, oikeastaan se on esijännitystä tai pituutta. Mutta tässä on samanlaiset hahlot ja tää vaihtaa tässä tavallaan tämän jäykkyyttä, tämän positiota, niin sillä säädetään tämä iskupainennus. Mutta voi olla, että mä ostan nämä kokonaan uudet, että tosta on tuo muovikin halki. Ja nämä on aika ruosteessa tuolta sisältä. Saisin ne kyllä hyväksi, mutta toimivuudesta en tiedä. Ja jos näissä ei ole öljyä vaihdettavissa, niin nämä kyllä liikkuu. Ja aika silleen samalla lailla kyllä, että teoriassa nämä vois toimia. Sanokaa mielipiteenne, että tuntuu, että nämä ehkä vaatisi uusinta ja pohjan lyöntikumi on tuolla ainakin murtunut. Toi hiekka puhalletaan, toi mittarirauta. No sitten tuolla on hirveä määrä pultteja ja kaikkea muuta pikkuosaa, jotka kunnostetaan. Jalkatapit, vähintään kumit täytyy uusia. Töötti on vähän niin ja näin. Saaks tosta mitään? Siitä oli johdot poikki. Se on vähän niin kuin huonossa hapes. Voi olla, että mä tarviin uuden töötin. Lukko. Tämä porasin irti. Tuossa vähän näytettiinkin sitä. Niin lukkopesä mä tarviin uuden. Näistä oli vielä edelliseen videon puhetta nämä kahvat. Mä tarviin uudet. Etuhaarukkaan mä tarviin käytännössä kaikki laakeroinnit uudet. Näyttää hattumutteri, joo, semmosia näytti löytää, mutta näitä laakereita mä en ihan hirveästi löytänyt. Että olisi täydellisenä, missä olisi nämä laakerin nämä alaholkit ja yläholkit ja sitten olisi ne itse laakerit. Niin koko toi rattiakselin tai ohjausakselin laakerointi. Siellä on etujarru, vähän sama juttu, kokonaan uusiksi vaieri ja toi itse kahva. Ja sitten tossa on noin, mutta näitä mä näinkin myytävänä, noin bensatankin noin
heilumiskumit, jotka tulee tuohon runkoon, ne on halki molemmat. Ne on jotain pikkuosia, pakokäyrän tiiviste. Ja moottoripuolella tulee varmasti lisää tiivisteitä sitten. Semmoiset on nyt tähän mennessä, mitä tässä niin tarvittaisiin. Eli aika paljon osiahan tässä nyt niin kuin tarttis. Ja kunnostettavaa on paljon, mutta se ei ole ongelma, mutta uuttakin tarvii paljon. Nämä vanteet mä katon vielä, tarviiks nämä uudet kehät. Pinnat mä uusin, koska ne ei maksa paljon. Ja tuosta toisesta puuttuu ainakin yksi pinna. Nämä renkaat on ollut edessä SM Trial-merkkiset, takana Finspeed-merkkiset. Ja niissä on vähän erilainen kuvio. Onko mahdollista, että nämä SM Trialit on ne alkuperäiset renkaat, mutta nämä on aika pahasti halkeilu. Näkyy varmaan tosta. Niin eihän näitä voi käyttää enää, vaikka olisi aika klassista olla oikeasti sen aikakauden renkaat, mutta ne nyt joudutaan valitettavasti uusiin. Pientä välystä on navassa, mutta lakeroinnit vedetään napoihin uusiksi. Tosta puuttuu yksi pinna. Sitten toi ratas, toi on näköjään 35 hampainen, jos joku tietää, onko toisen alkuperäinen koko. Tää ratashan nyt itsessään on aika entinen, näähän on vääntynyt ja tuoltahan puuttuu pari hammasta kokonaan tuolta. Eli ratas uusitaan ja tässä nyt on pieni välys kanssa, että varmaan uusi laakerointi siihen kanssa. Tämä takavanne näyttää vähän siltä, että tätä ei välttämättä saa kiilattua hyväksi. Mä olin näkevinäni tuolla jossain pienen montunkin, että katsotaan pitääkö siihen ostaa kehä uusi. Mutta se on sitten sen ajan murhe. Mutta suomalaiset renkaat ois siinä. Jotkut korvikkeet täytyy sitten hommaa. Joo, eli tässähän on purku päässyt hyvin vauhtiin ja kaikki alkaa olla osine ja nyt alkaa sitä armoton haaliminen vaan noille osille. Ja se mitä tässä on nyt katsonut noita osien hintoja, ne ei ole mitenkään pahoja. Ja budjetti nyt näyttäisi tulevan asettuvan sinne jonnekin 1 000 euron molemmille puolille. Katsotaan sitten ihan lopuksi se, että mikä se todellinen kustannus tässä oli. Ja toi moottorin purkaminen on tuossa päässyt jo hyvin vauhtiin ja siellä on mäntä näkyvillä. Mutta vaikka se näyttää ihan okolta, niin mä päätin sen, että tehdään sille ihan täydellinen overhauli sille moottorille, niin se on sitten kuin uusi. Ei sitä kannata oikein huonommin tehdä. Enkä mä oikeastaan pystykään tekemään. Ja mitä tuli siihen edellisen videon kysymyksiin, että lähinnä että pidetäänkö se alkuperäisenä, niin kyllä. Monet katsojat oli sitä mieltä, tai oikeastaan lähestulkoon kaikki, että pidetään alkuperäisenä, ja mä oon vähän samaa mieltä, että vaikka se olisi ollut kivemman värinen toisen värisenä, mutta sehän on vaan mun oma mieltymys, niin kyllä tää nyt ihan alkuperäiseksi vedetään, ja niin originaalista kuin mahdollista, ja niin, että sen pystyisi vielä museorekisteröimäänkin sitten. Mutta jatketaan ensi jaksossa ton rungon kanssa, sen työstämisen kanssa ja sitten moottorin kanssa, niin katsotaan siinä lisää ja palataan siihen. Moi moi!